이번 장소는 연희고스키네입니다. 그렇습니다. 그렇습니다. 감사합니다. 니인 mukava nähdä tuota asian harrastajia näin paljon täällä tänään. Ja niin kuin olette huomanneet, niin jai, se veljeni onkin poistunut jo tuolta tiskin takaa. Hän yleensä tarjoilee halpoja hyviä juomia siellä. Mutta pitämättä puheitta päätetään tämä ilta tällaiseen kappaleeseen. Kiitoksia kaikille osallistujille, kiitos. Ja ostakaa niitä levyjä, niitä on itse asiassa vielä täällä saatavilla. Eikö olekin Lasse siellä? Löytyy tiskiltä, eli 10 euroa, ja kaikki ihan menee suoraan lyhentämättömänä sinne tuota hyvään tarkoitukseen ensi kotiin. Eli no, ei tässä nyt enempää, kappale menee näin. Saavutan hieman käsi varsilleni armahin taipuen rytmihin. Niin kuin mainingimmi rantaa myö kiiluen virkaissa. Keinun kanssani ja saapuu yö, yötä on meidän taas. Silmis kun katsoo rakkaimpaan, tunne taas kuinka näin sinä vain. Minut saa valtaan imelliseen, minut heikoksi teen. Tanssiessa kanssas häipyy muu, aikakin seisattuu. Tulin taas kuka näin sinä vain. Minut saa valtaan imelliseen, minut heikoksi teen. Tanssiessa kanssas häipyy muu, aikakin seisattuu. Sylihimihät ja pilvehen heilotuu. Yeah.